Kuka on niin sanoo? Nikander ite. Mistä? Ei siinä sen vierellä vähän aikaa. Joo, täällä on lentävä ja laaka, niin... Pitäisikö meillä mennä sisälle ihan varmuuden vuoksi, jos niitä on kaksi autollista? Otetaan, ostetaan jos kerran haluatu. Moikka. Moikka. Tulit sä saunomaan paleto. Ei, soita Pinkmanille. Onks se herreillä? On. Aha, moi. Hei. Mikä on tärkeä sanoa, että ei tullut sanoa, että soita Pinkmanille. Minä soitan Pinkmanille. Joo. Meillä on kuulemma tuomiopäivä, niinkö? Mikä oli? Tuomiopäivä kuulemma meillä tänään. Okei, kuka niin sanoo? Nikanteri oli sanonut huutanut kuulemma autosta. Jaa. No, en tiiä. En osaa kun tohon ottaa kantaa. Mites noin mun niinku muuten menee? Mikäs tässä? Ilta-ajelulle sitten. Oo. Me käyttiin saunassa tänään sen, kenes kanssa me käyttiin. Sanohan nyt perkele. Vittu mun nimi muisti. Näin mä vähän kuulin, että olitte jonkun kanssa käynyt saunomassa. Meillä oli ihan mukavaa. Ne vähän yllätty siitä. Niin no. Niinhän sitä yleensä tuppaa yllättymään. Mäkin luulin, että sä olit niinku... Näit... P-rapun poikia ja pyysit kuitenkin naista saunaa. Et en oo, kun siinä sulla on väärää tietty. Mäkellä ne on pih. En oo ihan P-rapun poika. Vittu kolme autot. Jaha, paini. Niin. Milloin me saunottaan silleen kahdesta? Eks kolme saunalla? Kato, otettais muutamat pisset siinä ja juteltais vähän ei niin mukavista ja mukavista asioista. Tätä hetkeä saat odottaa varmaan hetken aikaa. Elää nyt, on heti noin negatiivinen. Heti on tuommoinen tyrmää kaikki tuommoista hyvää kehittelyä. En mä sitä tyrmännyt sanoin, vaan en mä sanonut, että ei koskaan sanoin, vaan että sä oot hetken aikaa sitä odotella. Niin on kaikki on suhteellista, mikä on hetken aikaa. Niin no se pitää kyllä paikkansa. Eihän sitä tiiä. No, mites kuin muut? Mikäs tässä? Ei no, ei kummempaa. Kurrytta kummempaa. Onko sulla jotain... Joo, kumpikin tulee siihen. No ei, pitäis varmaan vähän jutella. Kyllä me itse varmaan tuossa yksi päivä jo vähän jutellettiinkin, mutta... Jaa, mikäs päivä me ollaan juteltu? Tuossa yksi päivä, olisikohan se ollut... Lauantai. Ja no kerro ihmees, kun mä en muista, kun tämmöstä juttu tuokin on sit missään suunnassa. Oota hetki, nyt jos ei kohta kuulu, niin minä on kuollut. Jaha. Ei marskinä, ei! Oi vittu, se levisi, vittu, minä on kovaa jätkä. Joo, ihan juteltiin niitä sun näitä ja enimmäkseen niitä ja tota. Sitähän sitä vähän niinku tos mietiskeltiin, että mitähän kaikkea tässä nyt pitäis tota, että... Minä esittelin sulle pahoitteluni siitä, että miten sulle nyt on tullut paha mieli tästä tilanteesta ja... Ja muuta kaikkea ja mietitte, että mikähän siihen nyt tähän sitten olisi semmonen niinku pysyväisempi ratkaisu. No, en kyllä osaa, ei kuule muisti sanoa tämmöisestä tapahtumasta kyllä yhtään mitään, et en taas tiedä, ootko nähnyt unta tai jotain, mut... En oo unta kyllä nähnyt. Se vissi vähän eskaloitu sinun kohdalla sitten se kyllä se juttelu tuokin jo silleen ei niinku hyvällä tavalla. Jaa, mitenkäs se, kenen toimesta sit mahtoi eskaloitua?
No en tiedä, saatto olla, että sillä nyt oli joillakin vähän semmoista henkilökohtaista pahaa mieltä sinua kohta. Se saattoi olla joku semmoinen, että se jollakin oli vähän henkilökohtaista vihaa ilmoista sinua kohtaan. Se saattoi olla joku meikäläisistä, tai sanottako nyt, että pitäisikö sanoa näin, että ex-meikäläisistä nykyisin. Joo, ketä sitten et ole sanonut sopimuksen irti? No en voi kertoa sitä, mutta on sanottu sopimus irti yhden kanssa. No miksi et voi kertoa? No henkilö kertoo itse sitten, jos kertoo. Voit sinä todennäköisesti sillä tietolla mitään tee. Tai varmaan tietäisittiin, mutta ja olisit varmaan helvetin tyytyväinen, niin kun kuulisit tän ja olisit sille, että hienosti. Mutta tota... Selvittele jotakin kautta se. Niin mistä? No sanotaan näin, että... Ton setin perusteella voisin kuvitella, että puhutaan joko Vincentista tai Tapsasta. Voi olla. Siinä ei nyt ihan hirveästi ole muita vaihtoehtoja, tietääkseni ei ole mitään sen suurempaa vihaa kenenkään muun kanssa. Niin, tämä en tiedä. Nyt alkaa sinne aika paljon olla kyllä kohta ja porukalla aika suurtakin vihaa. Se on... Ne oli ihan mukavia ihmisiä, ne kenenkään sinne muuta tänään sanottiin. Se oli vittu sanohan, se oli se joku... Vittu kumpaikin sen muistin on tästä. Onko teillä loppunut moottoripyörät? Toi noin, niin... Onko rahallinen tilanne jotenkin vähän heikko? Kun... Ei, onko todella hyvä. Mitenkö niin? No hemmetti, kun ajattelin, kun joku painaa polkupyörän kanssa en menemään. Niin. Polkupyörällä painaa joku jossa. Missä? Se on tuossa yhden metikön puolella painellen ja ajattelin, että jos teillä saa tulemaan jotenkin rahallinen tilanne. Siellähän on niitä maastopyöriä, niitä kyllä ihan. Mulla pitää hoitaa semmonen pikatankkaus. Ihan muutenkin. Kyllä me yleensä on tupannut moottoripyörällä ajaa. Niin, se on hyvä. Sillähän yleensä MCS kuuluukin ajaa moottoripyörä. No näinhän se on. Kyllä me tietysti välillä autollekin pakko välillä ajaa. Esimerkiksi niin talvisaikka, niin sehän on vähän semmonen vittumainen mennyt noilla mopoilla, että silloin pitää kyllä autolla liikkuu enemmän. Se on ihan tosi. Mut joo, oli ihan toi noin... Oh, en nyt tiedä sanoa, tärkeä juttu tuokin on, mutta toi noin... Niin, jos ei sulla nyt ollut mitään sen kummempaa, niin... Ei ollut. Varvattaanko mä nyt ampumaan tästä osioon? Kui varten? No kun pyöritte paletussa kuulemma koko ajan. Siis hetkinen, kuka on paletus? No tei ja auto ja pyöräri kuulemma paletussa jatkuvasti. Jaa, no ja Nikanteri soittaa kuulemma ottaa tuomiopäivän musiikki. Ei kai ne, jos ei mitään pahaa ole tehnyt, niin... Niin. Hei, muuta semmonen juttu, sait sen terveiset muuten niiltä saunalaisilta. En saanut. Niin, että tota, on se moottoripyörän tapahtuma, että jos mennä sitten osallistumaan, niin osallistukaa vaan vapaaehtoisesti moottoripyörillä, eli kyllä pyssi. Ootas nyt hetki, mitä sanoit? Että siellä on tulossa moottoripyörän tapahtuma, että jos mennä sitten osallistua siihen, niin osallistukaa moottoripyörillä, eli aseilla. Perkele, siinä on niinku pääjärjestäjinä. No, pidetään mielessä. Ei kun vaan sitten tervetuloa, juu. Joo, heippa. No, ei mitään, kastellaan. Marahdellaan. Okei, jää päälle. Pinki meni kanssa, oli pitkät puhelut tossa. Juu, no, mitä se? No eipä tuo nyt tarateltiin niitä vähän sitä lauantaisesta ja muuta kaikkeen. Joo, no mitä sai tietää sit? Onhan se kuullut sen vissiin jotakin kautta, mutta tota... Sanoin, että sillä on varmaan huonot muistikuvat ja että siellä on vähän patoutumia ja tunteita ollut ihmisillä sitä kohtaa. Ja sitten sanoin, että saattaa olla, että ei ehkä kyseinen henkilö ehkä kerhossa menee enää välttämättä edes ole, mutta en kyllä kertonut, että kuka se on. Ja niitä näitä jutua jubailtiin. Niin on tässä kerho vielä sillä bensiksellä kaikki. Montako niitä on? Kaksi autoa, yksi auto ihan täynnä. Lentolöissä on 4 tyyppiä. Elikkä onko niitä 6?
Joo. No, mitä tehdään? No eipä siinä nyt tämmöisellä olivoimalla niin kai kehtaa hirveästi lähteä hevosta lennä. Kysyin meille sitten, että ruvettaanko me nyt ammuskelemaan toisiaan. Me sanoin, että ei mitenkään niin. Me ei sanottanut, kun Nikanteri sanoi, että lyhtää tuomiopäivän torvia. Ja kaksi vaakeni, yksi Glendon. Moro! Ja ihan mielenkiinnosta kyselemään, kun puhelit, että lauantai oli päättynyt kauheankin huonosti meikällä ja solta, niin mitä se mahtoi tarkoittaa? No ymmärrät varmaan siitä, jos olet rivien välistä lukee yhtä. No en mä kyllä ihan ymmärrä, miten se sitten teho sairaalasta. Mä aamusta heräsin, mutta ei ollut kyllä sen no kummempi muistikuvia asiasta. Joo, joku ja tämmönen siinä taas ikävä kyllä olla. Tosi ei meikäläisen päätäntävalolla ollut siinä asiassa kyllä mitään tekemistä. Jaa. Pitäisikö tässä asiassa huolestua? Niin, en tiedä. Siellä nyt saattoi olla joitakin ihmisiä, kenelle sinä olet tehnyt jotain. Ja he ovat siitä erittäin närkästyneet. Niin siellä taas semmosia olla vähän vauhissa. Jaa. Saatko heittää villi arvauksia? No saa. Siihen liittyy myös jotenkin roset. En minä voi kommentoida tuommosia. Tuommosia asioita. Ymmärrät varmaan, et sinäkään mulle kertois. No, sanotaan näin, että se olisi aika ihmeellistä, jos ei liittyis. Joo, ja vetähän parempi. Miten niin? Miten niin se, olisi mitä meikäläisellä on kerrottu, että toi noin, mä olen lähtenyt rosajien matkaan, kun on ollut meidän jotain kaappia kolkuttelemassa. Nyt sä selität mulle tommosta, niin ne roset... Sanotaan, että mahdollisuudet on siinä, että roset on jättänyt mut jonnekin teille. Tai ne on jättänyt mut johonkin, mistä te olette löytäneet minut jo kävelemästä tyyliin jostain kadulta. Että siinä on oikeastaan kaksi vaihtoehtoa, mitä on tapahtunut. No onhan siinä kolmaskin vaihtoehto. No mikä? No ne on tehnyt sulla jotakin, sinä oot ollut sitten jossain, ollaan otettu sinut kiinni. Tai no näitähän nyt on, mutta eipä sillä nyt varmaan ole tilanteen kannalta sen sun kummempaa merkitystä. Niin kunhan on uteliaisuutta, niin kysyi, että mikäs se teidän osuus tässä asiassa oli. Niin, niin kyllä. Kyllä. Ymmärrän sen. No, joo, ei mitään, moro. Jos mua. Vittu tää kiipee. Vittu tällä fillarilla voi vettää pystypsypuol suoraan seinään ylös. Vittu mulla on hyvää persejaa resiliaaksista. Huh. Vittu nyt on sitä pojongiläskiä niin sanotusti. Joo, tää on laakeni kokeilla yli. Mitä teki? Ajo mun eteen tuolla laakeni. Ja sitten pakitti vielä eteen, kun mä kokeilin ohi mennä. Mulla kaikki perässä. Pitäisköhän me tulla vähän kiusimman niitä? Mä kootahan hetken verran selvitä. Juu, meitä on kiusannut niitä vähän koko ajan tässä. Ah, okei. Okay. Siin tykkää, kun niitä seurataan tai jotain. No, kukapa sitä nyt tykkäisikään. No niin, missä se on? Me näin tästä pitkin tullaan tiloja kohti. Sanotko, että tiloja ohi? Juu, metsi ajaa. No sano hyvässä ajometun nimittäin monsterilla etti. No niin, hieno. Tietää, kun isompi tulee pienemmän että. Kummalta puolta se tuut? Oikealta. Kerrostiko tottuna oikealta? Onko tää valkoinen kykloppi niitä? Se on meidän. Se on Carlos. Sano, kun oot sinä vanhan kerho, ennen pankki kun oot, niin kun... Mä en sä tiedä mikä vanha kerho. Tiedän, ehkä just. No vähän niin kuin pankilla. Niin annetaan nyt sitten katsotaan... No niin, ja nyt ollaan. Tullaan. Mikä on tärsä ikäti? Lähtis yksi sen monsterin perään. Tietää nyt miltä tuntuu, kun isompi ajaa yli. Ai. Ammukohtava varmaan piste. Toivottavasti ne ei menettänyt henkilöä. Ai vittu vielä netin! Ai saatana, mulla ei ollut vyötä! Ai, iso kipu! Ai perkele! Slaakkaan,
ja eskaloitumiseen. Siellä on ne hirveen värikkäät vaatteet, niin se on Nikantan. Huomaskohan ne edes meikäläiset? Huomas, älä ajaa vittu yli! Perkele pitää ensi kerralla musta turvavyö. Hyvä idea pitää jopa. Ai. Mikä suuntalla? Tää on helvetti. No tiedätte nyt miltä tuntuu kun isompi tulee kohti. Vittu kun tuo autolla kollatte meidän pyöriä perkele. Onks kaikki se? Ei tuolla missään vai se kolaa. No elää puhu paska. Ei vittu nyt osu pilkka vielä homman nilikka. Ai perkele. Haluatko pistää sen pistointikösen taskuun? Laitan odota. Yes. Ai! Mä en näe sitä ainakaan tuolla. Kos sä oot? Sun saunan kaveri vähän mahdollisesti. Olitteko tuon saunalla, kun ketään täällä oli saunalla meillä? Suorastaan on tosi järkevää. Alue sattuu. Kuka? Miten taas tuonne kaupunki tullut laseet? Ei tässä nyt tarvi kettä laseet. Missä se Nikanteri on? Alaparassa on liivit. Missä se Nikanteri on? Tää? Missä se Nikanteri on? Niin. Siellä ei saa. Mitä? Onko siellä Nikanteria? Täällä on vittu pressa täällä Grendalin luona. Tää pressa. Vai etkö saa pressa? Olen pressa. Tää pressa. Niin. Ei tässä oo ketään. Onhan tässä se matka. Tässä. Tässähän se minä olen. Kyllä se on tuolla. Se on vittu. Ei se on tässä. Vittu haloo. Näetkö sinä nytten? No niin. Vittu. Missä se Nikanteri on perkele, kun ei vastata puhelimeenkaan enää. En oikein mitä voi tehdä. Entii. Ihan vitusti tuo. Perkele. Se on muutettu turvavyö, niin se on yllättävän tärkeä asia. Nyt kun oot kuulee presidentti siinä, niin... Tai no... Kerro. En mä kyllä tiedä, miten tämä voi kysyä. No kysy. Itseasiassa, okei, kysytään näin, että... Mä oon kuullut... Alkaa hetki hiljaa. Mä oon kuullut hyvin kaukaisia huhupuheita. No. Että meidän host olisi ollut käytössä. Onko nää yhtään paikkaansa pitäviä vai onko tää jotain propagandaa vai? No on pittasen paikkansa, mutta siihen ei ollut kyllä multa mitään hyväksyntää. Ihan vittu hölmö homma vittu oli ja minä kyllä huusin siitä, että vittu ikinä eikä tätä minkään jengin tunnuksia yhtään vittu millään keikalla. Ja se kyllä vastapuoli tieski, että se ette tuo työ. Kun me kerrottiin se sille. Hemmetti. Mä kyllä pitää asiaa. Pystytään etten pyssyn antaa olla. Pidukkaa juva pelkkää vei. Tää sillä lailla, että sun se ase ja heitellä se ton pusikkaan, niin... Mun pyssy vielä tätte puumille vittu sen. No niin. Tää on kestän siitä. Ai vittu. Ai. Kessu, niin kyllä se varmaan tästä sitten taas antautuu. No hapotas. Kysymällä. Mä kysyin pois. Ota. Ei saatana.
No niin, vitu napinalaama, koittakaa. Vähän vettä ollut tässä. Lähettääks porukalla meille sauna? Mitä? Lähettääks porukalla meille saunan matas? Ei vittu, lähetään kotiin täältä. Tää on ihan paska homma. Lähetäänkö? No, antakaa nyt olla ja lähetään helvettiin täältä. Ai mitä? Saatana. Mun pyöräin suut tälle vittu mun pyöräin. Good hey, good hey. Mitä täällä pitetään? Sori, mun pitää kyllä vähän siirry tästä vittu ainakin, minä haluun palla poroksi. Sori, mun pitää nyt vähän paljon edessä. No, älä lähe karikoon. Mennään tonne valojen alle nyt perkele. Mä mitä haluut tehdä? Mun pitää lyödä sua. Lyödä? Kyllä, mä näin kysyä. Ai! Olisit antanut edes lasit ottaa vittu pois päästä. No, ne on ihan hyvä. Ihan hyvä. Se osu rintaan se isku. No kiitti, soitellaan. Mulla kun ei oo työkalu. Vittu, miehän sä kun heititte sen minun lelun ton. Jos mä oon tuolla puskassa. Luuletko, että mie vittu nää sitä täällä jossain? Ne lähtee. Nyt on vähän yllättynyt tästä lopputuloksesta. Kasvuvalisti mun pitää lyödä sua. Perkele. Alo, ootteks te vielä tänne? Mä oon vaihtanut taajuuksi. Oikee oppi. Aloi. Aloi. Joo, kaikki ihan se poistuu. Mitä ne halus? No, ei ne oikein halunnut mitään. Ne halus kerran löyvän minua varmaan tosta äskeisestä tempusta. Tota mä katon, että ne lähtee joku pois täältä. No ei tarvi se, että kyllä ne lähtee. Niillä on sitä paitsi semmonen arsenaali nyt kannossa, että ehkä ei kannata niinku... No taas heittää jonkun tuonne roskiksi, tuon roskispomppi itseksi. Se ei ole laake, niin se ikästi vähän, kun mä tulin tähän. Justi. Perkele, me ei mitään hankkia uusi monsteri. En narrata tätä vastaan, katsotta ne reagoiko ne hemmin. Mennään kokeillaan hakkeelle kiinni. Ne on nyt kahdesta. Mutta kerkkii vittu painaa hiljaisen, jos ne ei oo molemmat pihalla autosta. Sit pitää lähtöön, että sinun pitää hypätä sitten takapenkkiläisen tuohon sivulle. Sama. Hiljaa. Katsotaan, että reagoiko millään tavalla. Mikä vitu kööri tässä meni? En oo liivessä kyllä lukenut mitään. Lukenutkaan. Miten mä tehdä? Eikä. Kerkeä ajaa karkuun tosta sitten, jos me yritetään ottaakin. No haeta Uganda. Karhu. Hän tekee olleen sitten hyvä, että autosta ei haluttu. Vittu haistelivat tuon homman. Aja vaan suomaan astajuu. Molemmat rekkat sen tasoin. Ei ne ainakaan heti oo perään tulos. Vittu kun ne vittu kerkes vittu lähtee tuosta. Saatana. Vittu kun ois yhden auto saanut tuohon taakse. Kohtaan poliisikopteri ja meillä on koko yhteiskunta vittu meidän perässä taas. Joo, niin on kohta. Nähtääkö tuossa on 7? Ei vittu. Mä haluaisin sukkumaan jo ennen 7 saatana. Saatanpa sua kuskia vahingossa kyllä.
Yks partio avoi jos. En minä sitä se aivan tosta ohi. Kannaa mitä vittua. Oliko se yksi? En nähnyt poliisin tunnuksella oleva puffalo. Tää tieyritykset on vähän vittumaisempi. Tietää ainakin tämmönen partio täällä. Se on vasta toinen juttu, että miten vittu tästä päässä jonnekin vitun vaatekaupalle tai jonnekin. Saatko vaihtaa vaatteet? Saatasko jo? Eikö se ole 30? Niin, onko se mennyt jo? Homma kun väsyttä, mutta ei kuitenkaan väsytä. Olisiko puku kuullut? Vittu! Morjesta. Ootteko te kiusannut poliiseja tänään? Mistä arvasit? Kun ne kauhean kiukkusia ja ne oli kopu ilmassa, niin mä heitin villiveikkauksia, että kun meillä on tänään tehty mitään, niin mä heitin, että joko te olette tehnyt tai sitten siniset. Joo, me ollaan tehty poliisikokoelikki tuossa päällä, niin nyt on vähän tilanne tässä. No pidä hauskaa ja sano terkkuja. Kerro. Niin on, me huomattaneet harraavoa. Fakki. Vittossa jostain näköjään vanha ne vielä. Koitetaan päästä vittuuta. Vittu kun mien. Tää on riski. Tää on riski, tiedän sen. Marjutin kuuma yölinja, moikka, miten voin auttaa? Se on Robin Hoodin nuolivarastosta päivää. Te olette ilmeisesti luvannut Bountin tosta 5-2. Oh, voi olla mahdollista, kyllä. Paljon tämä Bounty on tällä hetkellä? No suunnilleen 50 tonnia. Millä tavalla toimitettuna? Elävänä. Palataan asiaan hetken päästä. Hei hei. Voi helvetti. Mulle tuli puhelu nollanumerosta, että olitte 5-2 luonut Bountia. Kysyi, että paljon se millä tavalla toimitettu, no minä sanoin, että elämänä. Sanoin, että suotellaan hetken päästä.
No ei oo, vittu, mistäs minä tiedän? No olisiko ne poliisit voinut kuulla sitä Poundista? En tiedä. Vittu, me pitäis juosta tästä nyt vittu seuraava etappi, mutta on vähän riski ylitys nyt mennä tästä kyllä. Tää on niinku oma habit sillä konsolilla. Luotia lentää välittömästi, kun tuosta juokse. Me yritän. Toivota onne. Hakkaa päälle sotamisen räjän. Nyt se on menoa eikä meinata. Muista, että mitä mulle kävikin, niin miten se oli? Taistelutoverilta kuolemaan saakka. Ajat sinä Krangerin. Tää! Vittu vastaa! Oi vittu! Ja pompullat! Saatana pers... Onko tuossa poliisiautossa kenttä? Onko tuossa poliisiautossa kenttä? Eikö se sinua pysäyttänyt? Kierrä tonne metsän puolella. Oikee. Tai oikeastaan, joo, aja vaan oikee. Ihan sama. Sitten oikeelle. Suoraan. Onks minä poliisikopu? Joo, ajettais tota jonnekin lähimmälle vaatekaupalle, mut ei paleeta. Ihan rajoitusten mukaan mä pistin sinne. Täällä on pientä ylinopeutta. Miks minä kuulen sen vitun poliisin kopuun nyt? Niin mäkin kuulen nyt tässä. Kylläpä hyppäsin ihan vitun hyvän kohtaan sinun kyttä. No mä just siis näin sun. Mä yritin etsiä sun saatana mistä, missä vitussa sä oot. Kun mä näin vaan kun sä lähit kävelle helvettiin. Mutta en nähy minun. Minkälaiset kamerat niillä olis? Arvasin. Niin vittu. Pysyä hyvä. Ei meillä oo mitään. Ei niillä oo vittu vaatteita, ei mitään mehän teemme roskia.